Moro JP, mitä sulle kuuluu? Hyvä kuuluu, aurinko paistaa ja kesä ja pelit kovenee, niin mikäs tässä ollessa? Kyllä. Hei, me ollaan Karaan Masalassa. Kerro vähän minkä takia? No kenttätilanne on täällä Heinäpäässä ja muutenkin kaupungissa sellainen, että piti tehdä niin kuin tiukkoja valintoja sen suhteen, että millainen alusta palvelee meidän toimintaa parhaiten. Ja tosiaan nyt valinta on se, että hallin tekonurmi mahdollistaa laadukkaamman harjoittelun. Et nurmikentät on mitä on, raatti ei pääse aina edellisen päivänä. Nämä on näitä realiteetteja, mitä täällä Oulussa nyt ainakin meidän joukkoja joutuu niiden kanssa elämään ja nyt on käynyt näin. No, näillä mennään mitä on. Juuri näin. Hei, huomenna pelataan Vepsua vastaan, niin minkälaisia odotuksia huomista pelistä? Vepsu on ollut meille aika haastava tässä Veikkausliigan aikana, mutta totta kai huomenna Kapin peli vähän erilainen lähtökohta, mutta mitä ajatuksia? No, totta kai kova peli tulossa ja jos miettii viime ottelua, niin todennäköisesti hieman vahvistunut kokoonpano. Et siellä on tullut pelaajia sairastuvalta takaisin, että se on varmasti odotettavissa. Todennäköisesti eivät tule muuttaa hirveästi omassa pelaamisessaan silti. Että hyvin samanlainen Vepsu kuin aikaisemmin. Pelaa suoraviivaisesti, aggressiivinen, paineistaa vastustajan puolustuslinjaa. Pyrkii panostaa kaksinkamppailuihin ja sitten tilanteen vaihdos. Heidän uusi hyökkäjä tai pelasi meitä vastaan jo Michael, niin on tosi vaarallinen. Mutta ei ole vielä toki tehnyt hirveästi maaleja. Et tiukka peli ja sitten puolustaessa niin tämmöinen pelaajaorientoitunut tapa puolustaa, että he seuraa tosi paljon lähimpää tai suoraan vastustajaa ja pyrkii olemaan lähellä. Ja ehkä viime peleissä on myös pressannut taas jälleen hieman korkeammalta, että sitä on varmasti odotettavissa raatissakin. No, minkälaisia asioita meidän pitää keskittyä huomisessa pelissä enemmän sitten, että me saadaan jatkopaikka sitten? No kyllä se on se laadukas oma tekeminen, että et varmasti me tiedetään, miten Vepsu pelaa, he tietää, miten me pelaa ja se, että me onnistutaan niissä meidän pelin pääperiaatteessa, niin on hyvin olennaista. Eli esimerkiksi miten me pystytään etenemään omalta kenttäpuoliskolta heidän prässiin vastaan ja sitten kun ollaan varsinkin heidän päädyssä, miten pystytään vastaan prässiä ja voittaa pallon heti takaisin. Sitten tietenkin erikoistilanteet näyttelee varmasti iso rooli. He on hyviä hyökkäyspää erikoistilanteessa, vaarallisia, mutta toisaalta puolustus pääsee ehkä samaa laatua, eli myös siinä se, että me pystytään saamaan omia erikoistilanteita, ole niistä tehokkaita ja sitten myös puolustaa hyvin sit oman pää mahdollisia erikoistilanteita. No hei, Suomen Cupista kun puhutaan, niin puhutaan sitten aina Cup-romantiikasta ja Cup-muistoista, niin kerro joku oma, löytyykö joku Cup-romantiikka tai joku hyvä muisto, tai saa olla huonokin muisto. Että... No, mä tiedän, onko mulla hirveästi mitään Cup-muistoja, että kerran se on kyllä voittanut, mutta oma rooli oli silloin 2007, jos nyt vielä muistaa oikein, niin aika pieni ja tuli loukkaantunut tosi paljon. Pelasin kohan ehkä paris pelissä, jos sitäkään, että oli osa joukkuetta ja voitettiin Tampere Unitedin kanssa. Et mitali löytyy, mutta ei ole ehkä sellaista samanlaista tarinaa, mitä on ollut tässä ja toivottavasti jatkuu nyt sitten huomenna AC Oulun kanssa, että kovin joukkueita ollaan. Veikkausliigajoukkueet vastaan olla voitettu ja taas on tulossa maasta seuraavalla kierroksella. Ehkä tästä tulee sitten se paras Cup-muisto ja tarina tähän mennessä. Toivotaan. Hei, juhannus lähestyy. Kerro syitä, miksi kannattaa lähteä mökille vasta pelin jälkeen eikä ennen peliä. No, eikö juhannus kuitenkin perjantaina olla, että on semmoinen loistava niin kuin esinäytös niin kuin suomalaisten suosikki juhlalle. Laadukasta futista, hyvä sää. Mikä voisi olla parempi? Ei mikään. Niin. Toivottavasti nähdään paljon yleisöjä. Hei, tsemppiä peliin. Kiitos paljon. Moro Maxi, mitä sulle kuuluu? Hyvä. Erittäin hyvä kuuluu. Hei, huomenna Suomen Cupia. Vepsu vastassa, niin minkälaisia ajatuksia huomista pelistä? No, hyviä ajatuksia, että Suomen Cup on kyllä kiva, että kun finaali kummissa pelaa Olympiastadionilla ja sehän on meidän tavoite päästä sinne. Että, ja se on kiva, että meillä on ollut
joka pelissä Veikkausliigajoukkue vastasi Suomen Cupissa. Ei meillä niinku helppo tie ollut sinne. Että... Ja nyt on taas vaikea joukkue vastassa, mutta eiköhän me klarata se huomenna. Mikä Vepsusta tekee sitten meille hirveän vaikean vastustajan? No niillä on erittäin iso joukkue ja tosi fyysinen joukkue. Niitten kanssa tulee aina kamppailtu ihan todella paljon. Ja huomenna on vähän luvattu sadettakin, niin eiköhän tuo aikamoinen brittikeli. Tai brittipeli toisin sanottuna. Mut sulla on kokemusta semmoisesta, niin varmasti hyväkin juttu sitten. Mutta hei, nouseeko Vepsusta joku pelaaja, jota vastaan vaikea pelata, niin mieleen? No joo, tulee itse asiassa mieleen viime kaudelta se Savio, se brasililainen, pelasi mun kanssa viime vuonna. Niin erittäin taitava pelaaja ja ihan varmaan tulee pelaa huomenna, niin sen kanssa pitää katsoa tarkkaan. Suomen Cupista puheen ollen, niin siihen liittyy aina tarinoita, niin onko sulla jonkunnäköistä tarinaa Suomen Cupista? Tai joku muisto? No muisto ainakin viime vuonna. Ehkä mentiin joka kerta jatkoa silleen, että mentiin pilkuille. Ja aina tein maali. Et se on aika hyvä muisto. Ja sitten mun mielestä mä tein silloin aikoin sitten maalinkin. Toivottavasti tuli Suomenakin maali. Toivotaan. Juhannus on eessä. Niin kerropa syitä, että minkä takia kannattaa lähteä vasta pelin jälkeen mökille, eikä ennen peliä. No huomenna on varmasti hyvää viihdettä se peli. Ja siitä on sitten... Kuuluu aika hyvää keliäkin luvattu, niin mitä sen parempaa kuin eka katsoi hyvää futismatsia ja sitten sen jälkeen päässä juhannuksen viettoon. All right. Hei, tsemppiä peliä. Huomenna nähdään Raatissa. Jep, huomenna nähdään siellä.